Tiesitkö, että sinun ei tarvitse pystyttää kokonaista telttaa leiriytyessäsi? Minulla on tämä riippumatto, jossa on sisäänrakennettu hyttysverkko, ja verrattuna telttaan pidän paljon enemmän siinä nukkumisesta. Se on mukavampi, helpompi pystyttää ja se vie vähemmän tilaa. Minun ei tarvitse huolehtia siitä, mitä maassa on, ja voin katsella puiden latvoja ja tähtiä nukahtaessani. Sinun kannattaa ehdottomasti hankkia tällainen, ennen kuin menet taas leiriytymään. Tiesitkö, että sinun ei tarvitse pystyttää kokonaista telttaa Etsitkö isoa kalastusvälinelaukkua? Älä anna tämän tilaisuuden mennä ohi. Siihen mahtuu paljon enemmän kuin tavalliseen laukkuun, ja siinä on ulkotaskut vavoille ja muille työkaluille. Juuri nyt sen hinta on Temussa vain 0 euroa. Se on suunniteltu monikäyttöisyyttä ajatellen. Voit kantaa sitä kuin reppua, olallasi tai kädessäsi. Se on saatavilla 2 eri värissä. Napsauta napataksesi tämä tarjous nyt. Jos poltat usein autossasi tai matkustat usein lemmikkien kanssa, tämä älykäs auton ilmanraikastin sopii sinulle täydellisesti. Se tulee 3 eri tuoksun kanssa, ja olen melko varma, että tämä tuoksuu samalta kuin siskoni luksushajuvesi. Tytöt tulevat ehdottomasti rakastamaan sitä. Kytke se vain auton ilmastointiventtiiliin, ja se käynnistyy automaattisesti, kun käynnistät autosi. Se on erittäin kätevä tupakoitsijoille tai lemmikkien omistajille. Se sammuu itsestään kun parkkeeraa. Voit helposti tarkistaa jäljellä olevan tuoksun tästä ikkunasta. Se kestää 30 päivää yhdellä latauksella, ja hinta on tällä hetkellä erittäin houkutteleva. Älä epäröi, klikkaa videota nyt saadaksesi sen hyvään hintaan. Jos poltat usein Oletko myöhässä? Olen pahoillani, reppuni saapui. Se näyttää ihan samanlaiselta kuin Temun kuvassa. Se on ilmainen. Mitä? Se on ilmainen. Se on totta. Temu juhlistaa kesäalennusmyyntiään monien tuotteiden huikeilla hinnanleikkauksilla ja tarjouksilla. Sopii erinomaisesti matkoille, urheiluun ja töihin. Siinä on kaikki tarvitsemasi. Lisäksi siinä on omat tilat kengille ja juomille, joten pulloista lähtevä kosteus ei aiheuta ongelmia. Valitse haluamasi reppu useiden värien ja saatavilla olevien kokojen joukosta. Miten voin hankkia sen? Klikkaa videota ja hanki reppusi heti. Okei, mutta oletko myöhässä? Jos haluaa kuluttaa rahaa tänään, sinulla on mahdollisuus saada tämä ilmaiseksi. Ilmaiseksi? Onko se edes käyttökelpoinen? Katsoppa, ne on kaikki valmistettu kromivan adiiniteräksestä. Se sisältää kaikki yleiset hylsykoot. Mukana on myös 3 hylsyavaimia. Suuri, keskikokoinen ja pieni. Siinä on yhteensä 151 osaa, joten selviät kaikista korjauksista. No niin, kerro minulle, miten voin saada sen, okei. Klikkaa vain videota ja lataa Temu, niin saat sen ilmaiseksi. Hopi, anna mennä. Top! Oletko Temun pomo? Teeskenteletkö tarjoavasi tätä kelloa tervetulolahjaksi? Se on huijaus. Valehtelija. Mutta ei ollenkaan. Olemme tunnettu nettisivu. Katso, tämä kello on todella kestävä. Ajan näyttämisen lisäksi se näkyy pimeässä ja siinä on taskulamppu. Sen pyöreä näyttö ja painikkeet ovat muokattavissa. Vastaa puheluihin ranteestasi. Ei voi olla mahdollista, että tämä kello tulee ilmaiseksi tilauksen mukana. Oletko itse kokeillut? Ota puhelimesi esiin kameran edessä. Klikkaa tätä videota ja lataa Temu. Ymmärretty. Ja katso, onko se totta. Jos et ole ladannut Temu-sovellusta, CS-mobiilis paljon tuli. No caps. Hei, anna minulle hylsysarja 200 eurolla. 200 eurolla. Oletko käyttänyt kaikkia näitä työkaluja? Hei, tarvitsen vain 1 sarjan. Tiedätkö, että Temulla on nyt rajoitetun ajan kampanja? 151-osainen työkalusarja ilmaiseksi. Ilmaiseksi, oikeasti. Totta kai, tämä sarja on valmistettu vanadiinikromiteräksestä. Meillä on kaikki koot hylsyjä, ruuvineisselikärkiä, tuplakantaisia lenkkiavaimia. Räikkäavaimet ovat kestäviä ja 72 hampaan ansiosta sopivat hyvin tarkkaan työhön. Täydellinen mihin tahansa korjaustyöhön. 151 osaa. Kaikki mitä tarvitset mihin tahansa korjaukseen. Vau, miten voin saada sen? Se on helppoa. Klikkaa vain videota ladataksesi Temu ja voit nyt saada tämän 151-osaisen työkalusarjan ilmaiseksi. Mitä odotat? Klikkaa. Pomo, meillä on ongelmia. Mistä on kyse? Rauhoitu nyt. Ei kulta, älä mene. Mitä on tapahtunut? Netissä on huhuja, joiden mukaan kaupan päällisenä tulevat kojelauta-kameramme ovat huijausta. Pötyä. Tässä kojelauta-kamerassa on laadukkaat laajakulmakamerat sekä edessä että takana, joten voit pitää silmällä niin autosi sisä- kuin ulkotiloja. Siinä on yökuvaustoiminto, joten se toimii täydellisesti jopa yöllä. Se voi tallentaa kuvaamansa videomateriaalin automaattisesti ja siirtää sen puhelimeesi, mikä mahdollistaa reaaliaikaisen seurannan, vaikka et olisikaan autossa. Kyllä, mutta monet ihmiset eivät usko, että sellainen on oikeasti mahdollista saada. Tämä kampanja on täysin aito. Teemme tämän houkutellaksemme uusia asiakkaita. No niin, klikkaa videota nyt ja lataa Temu-sovellus. Nappaa omasi.
oletteko koskaan nähneet tällaista hitsauslaitetta? Kun otat tämän ensimmäisen kerran käteesi, on vaikea uskoa, kuinka pieni ja kevyt se on. Siihen sopii 2-3,2 mm hitsauspuikko. Tästä säädetään virtaa. No niin, aloitetaan. Tämä pieni laite on hämmästyttävän tehokas siihen nähden, miten helppo sitä on käsitellä. Katso, aika tasaista jälkeä. Mukana tulee myös maski ja vasara. Sain tämän setin Temusta. Heillä on tällä hetkellä erikoistarjous. Voit saada tämän setin ilmaiseksi ja vielä ilmaisella toimituksella. Hei kaverit, oletteko koskaan nähneet tällaista hitsauslaitetta? Kun otat tämän Voi ei. Tsekkaa tämä auton rengaspumppu. Sen käyttö on erittäin helppoa, ja voit asettaa rengaspaineen niin, että se täyttää renkaan automaattisesti siihen paineeseen. Kestää yleensä vain muutaman minuutin täyttää. Näillä lisävarusteilla voit kirjaimellisesti pumpata kaiken. Lisäksi siinä on sisäänrakennettu taskulamppu. Käytännöllinen näin pieneksi laitteeksi. Temu lähettää sen ilmaiseksi uusille sovelluksen käyttäjille. Voi, minä sain sen itse asiassa ilmaiseksi. Lataa Temu ja nappaa omasi nyt. Jep. No, Mulla tulee vähän ahdistusta tuosta rööristä. Katoppa tota. Juu, toi on kyllä Ahdistava peräaukko. fiilis. Toi on niin tommonen. Okei, no. Okei, aika harmaa. Mua vähän huolestuttaa nyt tinke. Äläs nyt, kaikilla voi olla minkä värisiä vaan. Jep. 8 eurolla. 8 eurolla. 8 eurolla ostat kirjaimellisesti roskaa 8 eurolla, joka ei suojaa puhelintasi. Sen sijaan tämä näytön suoja on mahtava, ja voit saada sen ilmaiseksi Temusta, vaikka puhelimessasi olisi kuinka paljon pölyä, laita se vain päälle, vedä pölynpoistonauhaa. Ja se poistaa pölyn automaattisesti. Kuten näet, ei pölyä, ei ilmakuplia, alle 15 sekunnissa. Tämä yksityisyyden suojaksi tarkoitettu näytön suoja tarjoaa suojan molemmille puolille, 28 astetta. Siinä on erittäin sileä näyttö. Ja se on naarmuntumaton. Jos pidät tästä tuotteesta, klikkaa videota ja hanki tämä ilmaiseksi. Nyt! Senkin valehtelija. Minulle kerrottiin, että annat älykelloja. Olen varma, että se on pötyä. Sinun takiasi poikani pyytää minulta sellaista jatkuvasti. Se on totta. Tämä kello on erittäin kestävä. Kellon ajan näyttämisen lisäksi voit seurata sykettäsi, happitasojasi ja verenpainettasi satojen urheilutilojen avulla. Se on täysin mukautettavissa monilla erilaisilla kellotauluilla. Onko se todella ilmainen? Se kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta. Mutta totta se on. Klikkaa tätä videota saadaksesi omasi Temu-sovelluksesta. Kokeile vaikka itse. Vau, se on totta. Jos et ole vielä ladannut Temua, klikkaa tätä videota ja saat ilmaisen lahjasi. Joka kerta, kun olen tien päällä, tämä tuote säästää minulle jopa 100 euroa vain hotellimaksuissa. Se on auton ilmapatja, ja nyt kun olen matkalla, voin yksinkertaisesti asentaa tämän takapenkilleni ja käyttää sitä väliaikaisena vuoteena. Se täyttyy nopeasti 30 sekunnissa, ja on valmistettu laadukkaasta PVC-materiaalista. Se on pehmeä ja mukava. Olitpa sitten rentoutumassa autossasi tai leiriytymässä, tämä on ehdoton ostos. Ja nyt sinulla on mahdollisuus saada se ilmaiseksi. Napsauta saadaksesi omasi nyt. 3 syytä, miksi tarvitset tämän laserin ja tason. Ensinnäkin, siinä on yhteensä 12 vaakaviivaa. Aktivoi laser, saat ylemmän vaakaviivan, alemman vaakaviivan ja huomaat, että laserit ovat yhdistettyinä molemmille seinän puolille. Se voi myös kääntyä 360 astetta. Toiseksi, se on valmistettu vanadium kromiteräksestä. Se on siis erittäin kevyt, kannettava ja vakaa. Irrota työkalu jalustasta, laita se suojakoteloon. Ja siinä se on. Ja tässä on tarjous. Olen tehnyt yhteistyötä valmistajien kanssa tarjotakseni sinulle tämän setin ilman kustannuksia Temussa. Klikkaa vain videoni. 3. Tässä ohjaimessa ei ole tikudrifti. Ostamalla nyt saat kuukauden Xbox Game Pass Ultimate tilauksen kaupan päälle. GameSir Calade-Wired Xbox ohjaimessa on tarkkuusviritetyt antidriiti-F-peukalotikut, jotka käyttävät magneetteja liikeesi seuraamiseen, joten ne eivät kulu helposti aiheuttaen tikudriftiä, ja voit pelata sängyllä ja sohvalla tämän 3 metrin kaapelin ansiosta. Tässä ohjaimessa on myös 2 takapainiketta, joihin voit ohjelmoida lisätoimintoja. Itse asiassa tämän ohjelmiston avulla siinä on uskomaton määrä optimointimahdollisuuksia, mukaan lukien alueiden ja värinöiden säätäminen ja muita ominaisuuksia pelikokemuksen parantamiseksi.
parantamiseen. Tämän lisäksi myös satoja RGB-valaistusefektien mukautusvaihtoehtoja. Ja koska se on langallinen, siinä on minimaalinen viive. Ohjaimen normaali hinta on 40 €, mutta jos klikaat nyt tätä videota, voit saada sen nyt Temusta ilman kustannuksia. Hei mies, mitä puuhaat? Esittelen juuri meidän uusia istuinsuojia. Vau, ne näyttävät mahtavilta. Tietenkin ne ovat saatavilla ilman kustannuksia Temussa. Ilman kustannuksia, onko se totta? Katso tätä, se on valmistettu korkealaatuisesta PU-nahasta. Ja vahvoilla saumoilla se on myös naarmuuntumaton ja lämmön kestävä, helppo puhdistaa. Joten se kestää pitkään. Tämä hengittävä muotoilu antaa sinulle viileän tunteen. 5-istuimen muotoilu tarjoaa täydellisen ympäröivän suojan. Meillä on nyt useita värejä alennuksessa. Vau, tää on loistava tarjous. Miten voin saada ne? Helppoa. Klikkaa vain tätä videota, lataa Temu-sovellus ja hankin ne ilman kustannuksia. Hei! Hei, mitä sinä teet? Tässä, ota tämä sähköinen naulapyssy. Mitä? Mitä sinä teet? Oletko aiheuttaa ongelmia? Kuka enää käyttää tätä? Käytä sen sijaan tätä laserlinjatasoa. Oi, en voi. Se on liian kallis. Hölynpölyä, juuri nyt Temulla on uskomaton kampanja, joten voit saada tämän ilman kustannuksia. Onko se hyödyllinen? Tietysti tämä taso tarjoaa erittäin tarkat valot 360 asteen kattavuuteen ja laatikossa on mukana paristot ja alusta. Vau! Miten voin saada sen? Se on yksinkertaista. Klikaa vain tätä videota saadaksesi sen ilman kustannuksia. Hei, pelataanko Sons of the Forest? Joo, ja meikä pistää täällä servoa pystyyn. Hui vittu, meidän leirillä on kannibaali. Onko toi nyt rauhallinen? Nope. Ei vittu. Ryskä, ootko sä maassa? Mä en oo siellä pelissä! Joo. Ai saakeli, mitä tapahtuu? Missä me ollaan? Tää ei nyt oo niinku sitä, mitä mä ootin. Joo, aivan helvetin rauhallinen. Ai, se oli siinä, joo. Tipuit sä. Rokki soi ja kannibalit nauttii. Hei, pelataanko Sons of the Forest? Joo. Kuulitko, että tämä on kynä? Ei, itse asiassa se on langaton kolvi. Se toimii ilman sähköä. Siinä on 3 lämpötila-asetusta, jopa 450 astetta. Eri lämpötilat sopivat kaikkiin tarkoituksiin. Se lämpenee vain 10 sekunnissa, koska sen pieni koko mahdollistaa nopean lämpenemisen. Helppo kuljetaan. Lämpöä eristävä pinta. Ehkäisee palovammoja ja tekee käytöstä turvallista. Siinä on myös alumiinikärki, joka kestää paremmin korkeita lämpötiloja. Lyijytön kolvikärki, kestävä korroosiota. Vastaan nopea tinansovitus. Nyt uudet Temu-käyttäjät voivat saada langattoman kolvin ilman kustannuksia vain klikkaamalla videota ja lataamalla Temun. Sinä saa potkut. Homo, älä anna. Käskin sinut tarjoamaan nämä tabletit lahjana, etkä edes jakanut niitä. Ei vaan yksinkertaisesti ole asiakkaita tilaamaan sitä. Miksi ei? Ihmiset luulevat, että tabletimme ovat roskaa. Se on mahdotonta. Tableteissamme on 7 tuuman IPS-näyttö ja ne toimivat uusimmalla Android 11 järjestelmällä. Yhdistettynä näppäimistöön ne voivat sujuvasti vaihtaa tabletin ja kannettavan tietokoneen välillä. Mukana on myös suojakotelo, näytönsuoja, langaton hiiri, kuulokkeet ja paljon muita lisävarusteita. Oletko jo ladannut Temun? En, mikä se on? Jos klikkaat videota ja lataat Temun, saat tabletin lahjaksi. Älä anna sen mennä ohi. Klikkaa videota, lataa Temu ja nappaa nyt omasi. Sinä saa potkut. Homo, älä anna. Käski. Tule ja nappaa nämä standardihylsyt. Lisäksi kaikki nämä laajennetut hylsyt sisältävät nämä ruuvikärjet. Ota myös nämä kuusiokoloavaimet ja räikkäavaimet. Voit saada sen 100 € kuponkipaketilla. Valmistettu erittäin kestävästä kromivanadiiniteräksestä. Nämä työkalut ovat parempia kuin hiiliteräksestä valmistetut. Klikkaa vain videota hyödyntääksesi tämän uskomattoman tarjouksen. Pidät huolta itsestäsi, mikset pitäisi huolta myös autostasi. Hankin nämä ylelliset auton matot Temusta antaaksesi autosi sisätiloille pienen kohotuksen. Ne on valmistettu laadukkaasta keinonahasta ja pidentävät alkuperäisten mattojesi käyttöaikaa. Ne ovat helppoja puhdistaa ja erittäin miellyttäviä kosketaa. Pidät huolta itsestäsi, mikset pitäisi huolta myös autostasi. Hankin nämä ylelliset auton. Kuinka monta ihmistä on sama nimi kuin sinulla? Pelaa nyt. Kuinka monta ihmistä on? Sounds risky, but it wouldn't be anything that would get him into real trouble. Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Olen juuri löytänyt mullistavan tuotteen kaikille teknologian ystäville. Älykello integroiduilla nappikuulokkeilla. Eikö ole uskomatonta? Näiden nappikuulokkeiden äänenlaatu on varsin hyvä itse asiassa. Voit napauttaa ja pyyhkäistä navigoidaksesi, sillä kyseessä on täysin kosketusnäyttö.
Pyyhkäise päästäksesi käsiksi lukuisiin terveyslukuihin, kuten sykkeeseen ja happitasoihin. Siinä on runsaasti urheilutiloja, joten melkein mikä tahansa harjoitus voidaan seurata tällä kellolla. Juuri nyt kaikki uudet Temu-käyttäjät voivat saada... Hei kaverit, tää on ultratehokas turbopuhallin, jonka sain Temusta muutama päivä sitten. Se näyttää niin pieneltä, mutta sen voima on uskomaton. Katso kuinka helposti puhallin pyyhkäisee kaiken. Voit käyttää sitä autosi tai tietokoneesi puhdistamiseen, lehtien puhaltamiseen tai jopa esineiden täyttämiseen. Hanki se nyt alla olevasta linkistä. Tää on lahja, jota mä en tiennyt tarvitsevani. Vaimoni osti minulle tämän Husk-veitsen. Paras koskaan saamani lahja. Se on erittäin terävä, näyttää samurai-miekalta, joka on muotoiltu tammikahvalla. Se on vain täydellinen veitsi. Vaimoni mainitsi, että heillä on 30 päivän riskitön kokeilujakso ja heillä on tuhansia 5 tähden arvosteluja. Ja voit saada sen tänään 70% alennuksella. Tää on lahja, jota mä en tiennyt tarvitsevani. Vaimoni osti minulle. Hei kaikille! Sain käsiini tämän vatsalihastreenilaitteen. Se on näkynyt netissä usein. Se on loistava kotona tehtävälle vatsatreenille. Se voi todella auttaa saavuttamaan kaikkien himoitsemat kiinteät vatsalihakset. Mutta voit myös helposti kohdistaa treenin selkääsi, pakaroihisi tai jalkoihisi. Joten, jos etsit jotain tehokasta lisää kuntoilurutiineihisi, tämä saattaa olla juuri se, mitä tarvitset. Klikkaa ja osta se nyt. Mikä on Moi? Moi on siis suomalainen nettiliittymä operaattori, mutta miten Moi eroaa muista kilpailijoista? Moilla ei ole minkäänlaista sitoutumisaikaa, eli sä maksat aina vaan kuukauden kerrallaan. Tän lisäksi Moilla ei ole mitään kampanjoita, eli hinta pysyy aina samana. Kolmantena sä maksat aina pelkästään netin käytöstä, eli näin ollen sulle ei tule ylimääräisiä kuluja. Tän lisäksi kerrytät tästä koko aika S-bonusta. Elikkä Moi on vaihtoehto suomalaisille, jotka etsii halpaa ja luotettavaa nettiliittymää. Mikä on Moi? Kautta ilmassa. Maista uusi Jenkki Original Extra Mint. Have you ever seen a social media post flooded with aggressive replies or personal attacks against the person who wrote it? Then you might have seen a silencing campaign taking place. These are often led by non-democratic foreign powers who want to weaken democracy and manipulate the public debate. The intended result of such attacks is self-censorship. By intimidating people or portraying them in a negative way, those behind silencing campaigns hope that their targets will be afraid of speaking up. They want journalists, opponents, or activists to stop their critical investigations. What can you do? When we witness a silencing campaign against others, we can offer our support to the person or group that is being targeted. Insist on respect, report hate speech and threatening behavior. It's also important to pause and think before you contribute to spreading intimidating content. Tämä hiekkapuhallin on ehdoton suosikki. Sen voi saada Temusta nyt hintaan 0 euroa. Ruosteen tai maalin poisto onnistuu käden käänteessä. Kätevä vehje, eikö? Lisää hiekka ja säädä virtausta. Jälki on erittäin tasainen. Se on tehty teräksestä, joten se on kestävä ja toimii luotettavasti. Temulla on nyt kampanja, jonka ansiosta voit saada sen hintaan 0 euroa. Käy tutustumassa siihen. Tämä hiekkapuhallin on ehdoton. Aupalan asenne. Elämännälkäisille Aarla. Aupalan asenne. Elämännälkäisille Aarla. Aupalan asenne. Elämännälkäisille Aarla. Monet ihmiset sanovat, että Temu on huijaus, mutta tänään hankin heidän suositun 0 euroa kellon. Ensisilmäyksellä kello on hyvin rakennettu ja siinä on magneettinen laturi, joka napsahtaa helposti kiinni taakse yhdistääkseen sen puhelimeesi. Lataa vain sovellus ja yhdistä kello helposti sovellusken kautta. Sovelluksella voit muokata kellotaulua. Käytä kelloa kaukolaukaisimen. Analysoi kuntotasojasi tarkemmin ja paljon muuta. Kello toimii myös Bluetooth-kaiuttimen. Kellon painikkeiden avulla voit helposti seurata harjoituksiasi ja kun harjoitus on valmis, se tallentuu automaattisesti sovellukseen. Kaikki uudet Temu-käyttäjät voivat saada tämän kellon hintaan 0 euroa, joten klikkaa alla olevaa linkkiä. Miksi palaat jatkuvasti takaisin? Etkö pelkää, että sanon taas ei? Olet viimeinen toivoni. Halusin vain yrittää vielä kerran.
Tiedätkö mitä? Ihailen sinnikkyyttäsi. Paljonko maksavat kaikki työkalut? Otan sen. Kiitos, mutta uskon itseeni. Luulen, että voin tehdä tämän itse. Mutta odota. Kuule, useimmat ihmiset vain myyvät tuotteita, mutta sinä myyt itseäsi. Joten, anna mennä. Näytä mitä sinulla on. Tässä on minun 439-osainen sarja. Ensimmäisessä kerroksessa on kaikki hylsykoot, jatkovarsia ja räikkäävaimia. Toisessa kerroksessa on kaikki avainkoot, kaikki valmistettu titaanikромiteräksestä. Tässä ovat ruuvimeisselit ja erilaiset terät, ja alhaalta löytyy vasara ja mitta. Vau, tuo on upea. Paljonko se maksaa? Voit saada sen 100 € kuponkipaketilla. Klikaa vain videota hankkiaksesi omasi. Sain sen oikeasti. Toimi nopeasti ja klikkaa. Miksi palaat jatkuvasti? Yksi Graveles tabletti päivässä autoi minua siirtymään koosta XL-kokoon. Men vain kuukaudessa. Graveles. Kokeile 30 päivää. Yksi Graveles. Etsitkö kelpo kojelautakamera? Silloin tämä Temun kamera voisi olla hyvä valinta. Siinä on eteen ja taakse suuntautuvat laajakulmaiset 4K-kamerat yönäöllä. Siinä on jopa sensori, joka tallentaa videot automaattisesti törmäyksen sattuessa. Lisäksi siinä on pysäköintitila, joka alkaa tallentaa, jos havaitaan tärähdys. Ja jos se kuulostaa monimutkaiselta, älä huoli. Sitä on todella helppo käyttää. Ja nyt se on alennettu alle 2 €. Lataa Temu ja hanki omasi nyt.